Niin, hieno keli on taas. Lähdetään sitten tämmöisillä vähän enemmän street-painotteisella varustuksella liikenteeseen ja käydään tuo Bike Team kesäavajaisissa, jos sinne vielä kerkee. Mihin kaikki aika meni taas. Mutta yhtä kaikki, lähdetään katsoa, että olisiko siellä jotain koeajettavaa. Täällä on moppopoikia paljon. Noniin, otetaan ensi purasut sitten. On niin jahdas väli ja isot takalihakset, niin tässä meidän korkeus aika lailla sama vissiin kuin Tigerissä. Tää on muuten tällä hetkellä ainakin pikkasen matalempi vielä. Jalat ylettyy paremmin maahan. Toki Tigeri on nyt niin yläasennus kuin olla ja voi, niin aika lailla sama. Aika tyhjän näköinen. Kapea, kevyt. En mä osaa pistää tätä edes käymään. Tuolta varmastikin. Onpa se söpö se näyttö. Lähinäkö haasteelliselle vaan vähän tietenkin. Mitä pienemmät numerot, niin se haastavampaa. No, käyntiääni. Ei osaa nyt oikein verrata. Aika semmonen hepponen. No niin, nyt on jo 20 metriä ajettu. Oikein tiedä mihin mun pitäisi ajaa. Vetäis vaikka tonne. Ei tuu varmaan hiekalla käytyy kauheasti. En mä tiedä mistä tästä on hiekkateitä, mut no, en tiedä. Olikohan tässä quickshifteri? No, ei aleta testailee. Ketterähän tää on kuin mikä. Tuulisuoja on itse asiassa ihan hyvä. No onhan se korkeakin, mutta en mä tiedä, hyvä kyllähän siitä nyt tulee, mutta jotenkin se on verrattuna Tigeri tulee olkapäihin jotenkin enemmän. Tuntuu ainakin. Mites tuntuu vaikka mä ajetaan 60, että olisi kierroksia ihan pirusti. Tää jotenkin huutaa tää tosi paljon. Ja kuten odotettua, niin ei tää nyt ainakaan käsistä lähde isolla vaihteella. Ei kyllä varmaan lähde pienelläkään. Maastos varmaan lähtee sit. Lähdetään ketterä maastossa on ihan varmasti. Ajoasento on ihan ok. Tuntuu, että Tigerissä mulla on vähän semmonen, että saisi olla jopa tanko pikkasen lähempänä, kun vähän menee kurkottamiseksi, ettei saa sellaista. No toki kun liuuttaa siinäkin itse lähemmäs tankkiin, niin saa paremman. Mut tässä on jotenkin kädet lepää paremmin. Tapit taitaa kans olla aika ylhäällä, mutta niinhän ne on Tigerissäkin ainakin Rally Pro-versiossa. Siinä GT:ssähän niin siinä se istuinkulma tai polvikulma ei oo. Siinä se polvikulma ei oo varmastikaan niin jyrkkä. En minä tiedä. Oho, noi kumit tossa tapeissa niin tuntuu niin kummalliset, että ihan kun leijuisi jossain. Jalka on niin lähellä tossa noin, että heti kun tiputtaa kantapäätä, on päkiöillä tossa ja tiputtaa kantapäätä, niin tuntee, että kantapää ottaa siihen kiinni siihen jalkaan, niin kai siinä sitten on se kytkin, että sit kun tipatat
Sit kun tipautat kantapään kunnolla, niin sit moottori sammuu. Jos tässä kytkin on, eikö se kaikissa pidä olla. Kiertää yli 10 000 vai mikähän huuto sit tulee, jos nelosessa on tämä näin. Ainoa oikeastaan järkevä vertaus, mitä itse voin tehdä, niin on Tickeri. Ja sehän alkaa suht alhaalta vääntää ja tosi tasainen vääntökäyrä on Tickerissä. Ja toki se Tickeri on vähän yllätyksetön, kun se tasainen vääntökäyrä menee sit aika pitkälle. Niin. Mut se lähtee kuitenkin jo, sillä voi ajaa itse asiassa jos haluaa, niin aika isollakin vaihteella. Se lähtee sieltä jo sieltä 3 tonnin kieppeiltä varmaan jo aikaisemminkin ja vääntää ihan riittävästi. Ja vääntöä siinä taitaa olla yli 90 newtonia. Tästä ei ole mitään käsitystä. Paitsi se, että ei tässä 90 ole. Tän kanssa kyllä varmastikin joko ajat sitten ihan tosi isoin kierroksilla tai sit alat vaihtelee niitä vaihteita. Täällä on 60 rajoitus. Otetaan nyt semmonen reipas 60 kiihdytys sitten. Tää onko paikalta oikein? Tää kyllä kehrää niinku joku, no tekis mieli sanoa ruohonleikkuri, mut en tiedä. En osaa verrata tuota ääntä oikein mihinkään. Kyllä tää sit kun antaa kierroksia, niin toimii huomattavasti paremmin. Et ite pitäis vaan totutella ajelee isommilla kierroksilla, niin mut toki et jaksaako sitä huutoa kuunnella sit. Mut joo, hitasvauhdis. Hitasvauhdis tätä olisi kiva pyöritellä, kun aina taas vertaillaan Tickeriin, niin kyllä se on mulle niinku hitasvauhdissa, et semmosen kyllä tää olisi, että jos tykkää poluilla käydä paljon. Tän kanssa on kyllä tosi helppo, kun tää on niin kevyt, niin saa sen. Joo, kyllä tää olisi sellainen pienten polkujen pyörä, mä luulen, että siellä sitä saisi ohjailtua ja ihan hyvin. Toki sit aletaan kysymään taas noita maavarat ja jousitusjutut. Nyt oikeastaan vähän kummalta tuntuu. Joo, kyllä tänne kierroksia pitää antaa niinku huomattavan paljon, jos haluaa, että jotain tapahtuu. Mut kyllä, kevyt ja ketterä käsitellä. Se on tämmönen ja mulle hyvä ajoasento. Jotenkin tuntuu, että ei tässä niinku väsy mikään paikka oikeastaan. No ei tässä tämmöisen muutaman kilometrin ajolla tietenkään, jos nyt ajais vaikka 900 kilsaa päivää, niin pystyisi sanomaan, että väsyykö joku paikka vai ei. Mut joo, mä luulen, että mä en tätä tän enempää tänään koeaja. Että kyllä jos haluais lähteä koeajamaan, niin kyllä se pitäisi päästä tonne hiekkateille ja sitten vähän polkuja ja kaikki. Mutta tää nyt oli tämmönen ensipurasu, mutta on tää ketterä siis. Kakkosella ja 5000 kierrosta. Mukava ja ketterän oloinen pyörä, ei siinä mitään. Mut ei tää mulla semmoista wow-efektiä nyt tuottanut, muuta kuin just se ketteryys ja se, että hiljaisissa vauhdissa sitä on helppo käsitellä ja kevyt käsitellä. Niin kuin ihan luontevasti kevyttä pyörää on kevyt käsitellä. Pistän tähän keskelle kostoksi. Siellä on muuten, jos et ole nähnyt, niin tuolla on ihan samarisisti Tigeri. Saiskohan sitä koea ja pitäisikö se viedä kotiin. Sitten meillä on seuraavaksi koeajassa tämmönen Bemarin, mikä tää on, 12 GS, R12 GS, GS12, en tiedä. Mä oon luvannut itselleni, että en ikinä koskekaan Bemariin. Onks tää muuten? Ei, oonhan mä nyt tietenkin ajanut silloin, ollut niitä huolloajaksi niitä pyöriä, niin on tullut ajettua. Mutta tää ulkonäkö miellyttää sinänsä osittain. Mut katsotaan, saadaanko me tää ylipäätänsäkään käyntiin. Tää on korkeampi kuin... Pikkasen korkeampi kuin... Joo, nyt on ihan ensinnäkin kramppaa toi
vasen takalihas. Mua kautaa. Täällä on kaiken maailman säätöjä. Tässä on nyt se tietenkin, että miten tää saadaan käymään. Avain on taskussa ja katsotaan, onko se ihan vaan tosta. Löytyykö sieltä virrat jostain? Onko se toi? Ei se ainakaan tosta toimi. Tosta painetaan tosta ylhäältä näköjään ensin. Ja no siinä on ainakin pieni mittari. Eikä mitään tuulisuojaa. Tosta nyt. Jumalauta sentään. Ikinä aina unohdan, että pemarit käyttäytyy näin kun käynnistyy. Mut korkea on ihan jalkojen päät. Joku kutsuu niitä varpaiksi, mutta varpaiden päällä siis ihan mennään. Niin aika jämäkäoloinen toi kytkinet. Kun yleensä käytä melkein yhdellä sormella. No en tiedä, kahdella ja yhdellä. Sit kun ei yhdellä jaksa enää, niin siinähän on. Tuliko tää koeajalta? Niin, tässä voisi väsähtää ainakin, jos yhdellä sormella haluaisi käyttää. Niin noniin, kyllä nyt ehkä puhutaan enemmänkin siitä teholuokasta, mistä ite niinku tykkää. Et takajarru on nyt niin alhaalla, että mä ajattelin, että onko tässä takajarru ollenkaan. Jarrukahva. Kyllä. Tässä on kyllä moottori, josta taidan ehkä en sano, että tykästin tähän. Muuten joku Bike Teamin myyjä vielä soittaa perään ja alkaa tarjoamaan tarjousta. Ja siinä on huono track recordi, että jos mä saan jonkun tarjouksen moottoripyöräliikkeestä, niin miten siinä sitten käy. Mutta tää on vähän erilainen. Tässä istutaan jotenkin ihan tossa äskeisessä istuttiin jotenkin matalalla. Se oli semmonen hyvä pitkän matkan ajoasento. No tässä tuntuu taas, että istutaan jotenkin korkealla. Ja nämä on matalalla näytöt. Ja no tietenkään tässä ei ole yhtään mitään niinku tuulisuojaa. Tässä vauhdissahan se ei tietenkään haittaa. Eikä varmasti haittaa tuolla jossain mettässä, jos ajelee. Mut käydään sama pikkulenkki katsomassa. Meillä oli 4 ja katsotaan, meillä on 5 ja 60 vauhtia. No, kyllä nämä vaan nämä isot moottorit, kun nämä lähtee vääntämään niin kauhean alhaalta, niin en tiedä, itse tykkää sellaisesta ajosta enemmänkin. Et ei siellä punarajalla jaksa huudatella näitä juttuja. Tää on hauska. Tässä on vääntöä ja taitaa olla kattonut yhtään, että mitkä kumit, mutta taitaa olla semmoiset kumit, että on pitoakin, niin lähtee kyllä tosi hienosti ja vaivattomasti tosta niin kuin lähtee kakkosella. Tykkään tästä väristä jostain kummasta syystä. Vähän matta musta, niin on kyllä tosi hieno väri, mutta se ei ole sit kauhean kiva sitten, kun ryvet tuolla, niin siinä kyllä sit kaikki pölyt näkyy samalla sekunnilla. Katsotaan, mitä täällä voisi olla jopa niinku vielä helpompi, kuin luulet, stumppaaks tää niinku millään. Ei, kyllä tälläkin olisi niinku. On tääkin niinku. Huomaa sen painon, mutta siltikin tää on niinku kevyt käsitellä. Joo, näitä olisi no ei näitä tietenkään nyt olla muutama 10 minuutin koeajon takia olla säätää mitään. Mut jos oikein lähtisi koeajolle, niin varmasti sais. Jos oikein lähtis koeajolle, niin varmasti sais siinä sitten katella vähän noit jousiakin. Taitaa olla vähän semmoiset enemmän maantieasetukset nyt näissä. Kyllä on jotenkin kivasti toimii tää. Tämäkin on niinku 4 ja mitä meillä on vauhtia 60 ja ei mitään ongelmaa, se lähtee kyllä saman tien vääntää. Se on kyllä näiden isojen moottorien hyvä puoli. Kiihdytetään tästä jostain 60 vauhtia. No. Mä en tiedä, onko mä puolueellinen, mutta mä oon edelleenkin sitä mieltä, että Tigeri on kyllä niinku semmonen hyvä joka paikan höylä. Sillä pystyy ajamaan 1000 kilometrin päivän matkat ja
sillä pystyy menemään aika vaikeisiinkin paikkoihin. Mutta toki se on sitten jo, jos menee jo liian vaikeeseen, niin se on sitten alkaa käymään vähän raskaaksi. Mutta jos joskus sattumoisin eksyt jonnekin vähän vaikeampaan paikkaan, niin Tigerista kun sais sen parikymmentä kiloa painoa pois ja painopistettä alemmas, niin sitten alkaa olla jo aika täydellinen. Siellä on se yksi merkki vielä, mitä ei täällä nyt myydäkään, niin varmaan pitää käydä sitä koeajamassa. Mikä ehkä niihin spekseihin menee, että painopiste alempana ja parikymmentä kiloa pois. Ei puhuta siitä. Katsotaan, jos joskus pääsis semmoisetkin koeajaa. Nyt ollaan bike-tiimissä ja ajellaan näitä pyöriä täällä. Mut kaiken kaikkiaan, kyllä tää oli niinku... Jos monta pyörää sais ostaa, niin tää olisi varmasti yksi niistä. No mitäs myyjä meinaa? Joo. Joo, kiitos. Joo. Haluatko sä väkisin tähän YouTube-videoon? No niin. Onko se hyvä muuten se? Joo, se ympäri naama. Joo, kyllä. No niin. Mutta kiitos, pääset ihan varmasti. No niin, nyt täällä ollaan näin avuliaita. Aika pehmeä muuten tää. Tää on se vakioalustalla. Se on huomattavasti jos pehmeämpi, mukavampi kuin se Enduro Pro. Se on niin paljon napakampi tietysti. Joo. Aivan. Tässä ylettyy jokseenkin jalat maahan. No niin. Siitä lähdetään 900. 900 koeajamaan. Kyllä, mukavalta tuntuu. Tää on ihan kamalaa, kun tän takia en harrasta koeja yleensä, kun tän takia en harrasta koeajoja, kun tulee aina sellainen mieleen, että tämähän voisi olla ihan siisti. No itse asiassa tästä ite melkein jo viime vuonna päätin, että en mä nyt jos vaihdan jossain vaiheessa 900 Tigerin, niin en mä sitä nyt varmaan 900 Bemariin vaihda, mutta aika erikoinen tää alusta kyllä. Tää on ihan kyllä tämmönen pomppukeppi kyllä. En tiedä onko se tarkoituksella. Oli kuulemma ihan vakioalusta, niin voi olla että se on tämmönen sit. Kyllä lähti. Hienot äänetkin kun kiihdyttää, niin tykkään kyllä näistä äänistä. Ajoasento on mulle niin lähempänä tanko vähän, niin ei tarvi niin kyyristää sinne kauas tai kurkottaa. Mites me pärjätään tässä hitaassa vauhdissa sitten? Mites tää käännös meni nyt kaikista niinku leveimmäksi? Ei oo ehkä luottoa. Tää on ehkä jopa enemmän vähän semmonen Tigermainen tää käsiteltävä, et paino on sitten enemmän ja se on ylempänä, niin tää on vähän saman tyylinen. Tää on aika raskas kuitenkin hitasvauhdissa, vaikka tää tuntuu, että kyllä tää kevyempi on kuin Tigeri, mutta ei oo huomattavaa eroa kyllä. Sitten tuttu ja turvallinen moottoritiekiihdytys. Kuitenkin ihan laillisin nopeuksia. Tästä vaikka kakkosella jostain mutkasta, niin tästä 4000 kierroksesta. Totta kai mukava pyörä, hieno pyörä tämäkin on. Mitkä renkaat meillä oli tossa alla? Ilman kun on pito sit kun on tollaset, että jos olisi nappulat, niin hienot äänet kuuluu. No niin, nyt on vähän... Onks nää satana mun omat tapit? Tää ajoasento on nyt tietenkin totta kai ei saa tietenkään, pitää ymmärtää se, että tiedän, että pyörä on aivan eri kategoriaa ja
mikä tää oli nyt joku en edes muista mikä on, mutta Bemarin pitää nyt kirjoittaa tohon noin. Nyt on kelloikin jo sen verran paljon, mutta on ihan hauska välillä koittaa. Tää on niinku aivan kummallinen tää ajoasento. Mä katsoin, että pistikö mä jalkani tonne matkustajien jalkatapelle vai mihin, kun ne tulee tonne niin taakse ja ylös. Ja sit tässä niinku maataan tankin päällä. Noniin, ihan hauska paukku. Ihan päivän viimeinen koeajo. Tää on varmaan aika tosi lyhyt, mä en oo ikinä ainakaan nykyään enää ole ymmärtänyt tämmösiä, et nyt jo on niinku ajanut kilometriä ja nyt on jo kädet hapoilla, kun tässä niinku maataan ton tangon päällä melkein. Ei oo semmoista rentoa ajoasentoa. Sitten ei tässä ole tietenkään minkäännäköisiä tuulisuojia eikä mitään, niin ehkä en oikein ymmärrä ite tätä. Mut hienosti toimii quickshifteri. Ja paukkuu ei varmaan kuulu, mut hienosti. Lähdetään se kakkosella jostain 30 tosta sitten tosta suoralta. Lähdetään tästä. Kakkosella 40. Kyllähän nää kiihtyy. Taisi mennä vähän rajoittajalle aika nopeastikin, niin katkas aika vikkelään ton noin. Tutustu ennen koeajoa, mutta tänään oli tämmöiset aika pikaset, kun tuli vähän myöhään lähdetty liikenteeseen, niin tuli aika pikaset koeajot. Sai vähän tuntumaan, miltä sopiiko pyörä ollenkaan omiin hyppysiin, vai onko jotain aivan kummallista. Piha tyhjentynyt pyöristä, yksi kaunokainen on vielä jäljellä. Se lähtee matkaan. Et joutunut vaihtoon kuitenkaan. Ja oliko sä sitä mieltä, että sä joudut vaihtoon? Luota itsees. Olet sinä paras pyörä. Joo, nyt on hyvä katsoa miten ajo sujuu tällä pyörällä. Onhan tää tuttu ja turvallinen tietenkin tää oma pyörä aina. No, totta kai se on tuttu, kun tälläkin nyt on ajettu sit jo joku 23 000. Mut oli hienoja pyöriä paljon. Eikä ole ensimmäinen kerta kun käyn toteamassa sen, että on paljon hienoja pyöriä. Ja varmaan joka ikinen on sellainen, minkä olisi voinut ottaa. Kaikille olisi löytynyt jonkunnäköinen paikka johonkin tarkoitukseen. Lähdetään ajelemaan kotiin päin. Se oli sellainen ajopäivä ja ajovideo. Ihan hauska käydä koeamassa erilaisia malleja. Mutta kohti uusia seikkailuita.